jonkun sinisen, jota mä hiilasin. En mä tiedä, kuka se oli. Tarvisi hiili. Tarvisi hiili. Tulen päättävä. Miks sä tulit sen? Mitä? Miks tulit sen? Mä en pitää pelaa vaan aikaa. Tule. Missä Jorvo? Window? Ei mitään idea. Joo. Näetkö se mikä hyppy ampuminen on? No. Aika hassu. Mitä? Se vitun KQ. Kykyli! Se on se CS, se tyyppi, joka ampuu silleen, että se hyppii. Se voitti niille sen pelin, mutta sitten loppujen lopuksi havaittiin, että se cheatas. Mulla on ollut aika hyvä tossa. Reloading. Hyvä, sä oot Jorru, sä oot Jorru. Se on siellä, se on siellä. Tuu vaan plänttää, tuu vaan plänttää. An injured dog bites hard. Tästä on joku biisikin. YouTubessa. Ai on. Joo. Noista, mä annan TikTokista niitä paljon niitä sellaisia. An injured dog bites hard. Ei vaan. Ylipäätään näistä oislaineista tehtyjä biisejä. No, ainakin mä tiedän eikä sen vaan sen. An injured dog bites hard. Oon mä lähettänyt sulla semmosen Killjoyn. Mä en muista enää. Mihin se meni? Mä vittu meni seinään sisään. Tuu sinne päin. Oi Nisha. Joru kuoltakaa. Onko siellä joku kaukaa? En mä tiedä, me ei päästy niin. Joo, hei veli, joku. Miten vitussa kaikki kuolee? I'm built different. Kao, you are the best. Now imagine if you let me install those ordnance mods. Huh? Huh? Come on. German efficiency. Miksi te kaikki kuolitte sille vitu fadelle? Se trade-yritykset oli heikkoja. Yeah. Toinen, joka oli mukaan siinä vielä sen jälkeen jäljellä, kun yksi oli kuollut, oli tullut mukaan. Hyvä feili, tuu vaan. Hyvä feili, tiedät, että sä haluut mut. Joru on täällä. Haitakaan.
Joo, jossain tässä. No se kuoli. Se vaan se jutun takana. Joo. Minkä jutun takana? Ton pöntön tossa keskellä tämän. Okei. Okay. Siellä olis semmonen. Joo. Lol. Missä se vitu oppi on? En mä tiedä. Ah, se otti se. Aluks aseen. Joo. Siin tuli hieno finisher. No, nyt me ei tulla näkemään sitä. Mä just nähtiin se. Saisit vaan vittu spectatorin mua. Mä keskityin syömiseen. Tapoin sen Sagen tuolla se. No mä olin silloin vielä elossa. Aa. Ei kun en mä ehkä ollut. Oli ehkä edellinen kerros. Joro tulee teidän takaa ja Chamberin kanssa. Joro tulee kanssa teidän takaa. Ai mulla ei olekaan flattilla. No vittu! Spike down A. Ok. Aha. Missä se Fade tulee? Onko se libraries? Näetkö se mikä kyykky välissä? Joo. Ettei se vaan osu mua pää. Mä en oo vielä kuollu. What the heck? Onks tää uusi siiri vähän häkki? Vaiks vaan mun kuulos olla tässä matsissa? Laittoi kysymys, mä en toisen jälkeen pääsi CS:ään. Ja on CS:ään. Googli! Tussa vaan ottaa torpi. Sä tiedät, sä haluut sen. Siellä on vielä Fade, siellä on vielä Fade siellä pitkällä. Joru takan. One enemy remaining. Flawless. Osaanko me tuolla orbia suhu? Et. Mä just ehkä pysähtyin ennen sitä. Joo, se vähän kimpos vähän liikaa. Mä aloittaisin se kimpon noin paljon. Mä saan äsken yhtäkään tappoa. Hyvää työtä. En mäkään saanut. Meillä on 4 täysultia. Joo. Mitäkö me tehdään? Miten jos me voitetaan tässä näin paljon, kun meillä on 3 vittu mikä sentineliä? Mitenköhän tässä tapahtuu, kun me päästään puolustaa? En mä tiedä. Meillä on 1 duellisti. Joo. Oho. Nowhere to run! Oh, fuck Reno! Shutting them down! You want to play? Let's play! Missä vittu niitä on?
siellä. Joo. Ja Sake on vielä tuolla teleportissa. Toi Cypherin päästä sitä pois sieltä. Voi vittu, se antoi mulle, kun mulla on oppi. Ja missä Sake on? Se on edelleen tuolla. Aa. Siellä. Se oli hyvin jumissa. Se oli hyvin jumissa tuolla... Cypher ja Reina. Cypher. Cypher vaan pommitti, sitten se vaan laittoi siihen koko ajan. Tarvitsä jotain? Mulla on täytraat. I can buy for you. Can someone get this? Thank you. Sä voit laittaa kans extra credits. Toi kans. Niin toi soi tosta Cypherille. No ei nyt taju. Ei sitten. Ne heittää koko ajan tänne vitu B-longia, tätä vitu niinku ability, sinne ei tuu ikin tänne. Ketään kaukana. Mä en saanut tappoja vähän aikaa. Okei, yhden. Tappo se on sekin. Autse. No, mulla on koko... Tai vähiten on koko... ...kolme tappaa, niin... Joo, se on myöskin entä rahaa. I know. Mä ajattelin, että sä haluat käyttää se kuitenkin. No joo, se on ihan totta. No niin, enemmän rahaa, missä on. Mä tasapainotun vähän. Voisko vittu joskus nyt joku tulla tänne? Aha, mä ammuin ton jutun läpi muka. Ok. Who's next? Ai vittu, se tappui mut sortilla. Mun eka kuolema. Ei oo mitään, ei mitään. Herra, no ei tarvi. Oho, herra kuolema. No sä ois voinu ostaa se sille. Mitä vittu, Reina on nyt enemmän tappoja kuin muu, kun se on vaan vittu rushin. Tää, mä oon ajatunut tältä vittu oppirooliin, koska mä oon meidän ainut initiator, kun meillä ei oikein oo duelisteja. Niin se pääsee vittu challengeen nää kaikki. No se tekee työtä. Totta. Mut ku... Mä ensin halunnut. Chamberon. Joru tää. Kenellä on spike? Reinalla. Mitä tapahtuu? Ai vittu, mitä vittu se onkin tuolla? No
one knows. Miksi ne ei luovuta? En mä tiedä. Ehkä siellä jotkut yrittää. Tää on 10-0, baby. Tää on aikamoinen niinku teurastus. Ei se mitään. Mä en oo saanut varmaan tappoa vittu varmaan 6 roundiin. Mä oon kattonut vaan kulmiin, kukaan ei vittu tuu sieltä. Sometimes it's be like that. Ne heittää tän jutun tänne, mut ne ei vittu tuu tänne. Tän vitun, miks mä tuun tänne? Chamberilla on. Oho. Kävi taas tälleen, mitä mulla kävi viimeksi. Nyt me hävitään. Oli aikakin. Tulee tapaa. Tää ei kuule. Ei haittaa, mini reiska voittaa. Mini reiska. Mikä tää nimi on? Mini rediska. Rediska. Redniska. Ei sekään. Osta mulle ase. Anna mulle ase. Anna mulle ase. Nyt sä voit tulla vähän hitaammin. Ressa matkan varrella, tulee joku. Nyt tuun tästä, koska tuolla on ollut ihan vitun tylsää tuolla toisella puolella. Tuo B-longia. Oi saatana. Varo täällä oppi. Joo hyvä. Ja oppi pitää löytää. Tää 17. Chambersa 7. Takaa! Miten sä... Sä näkee sinne! Sähän ampuis sinne, jos siellä olis joku. Hiila itseäs. Chamberi 117. Sulla on pommi. Taas sä käänsit silleen niinku... Sä nyt silleen kääntämällä kääntää sitä hieriä. Se tulee vähän hitaasti hieri. 30 seconds left. I have this bike. Sun pitää kääntyä silleen niinku, et sä oot valmiiksi jo kääntynyt. Muuten tossa ei ehdi oppi tai Marshallia vastaan. No, siellähän se on. Tähän jää kohta se juttu. Kai se nyt haluu kuolla. Minne tää menee? Antaa cypher. Jep. Mä tiedän. Mitä se yrittää tehdä? Switching size. Mä tiedän, ehkä se on tehty chamber lähtee kierrä. No, se näkee sen kameralla ihan koko ajan. Se ei, toi te chamber ei myöskään ammu tuo kameraa. Ei varmaan nähnyt. Mä luulen, et nää joko he. Ai se chamberi vai? Se ei muuta sitä faktaa, että mitä vittu toi tekee. Oi siis toi, mikä ton nimi on? Cypheri. Niin ei muuta. Ajatteko se sulkea sen vai? No olin sulkemassa. Sulle vaan. Ai niin. Kaks tää taitti. Oi vittu.
tulee tuosta. On mitä? Spike down A. Aha. Enemy spotted A. Vittu. Miks sä pussaat tän? Enemy spotted A. Me puolustetaan. Cypher ei oo ees tää. Careful. Aha, ne saa plänti. Planted. Tää Killjoy käyttäytyy ihan kuin se ei olisi ollut tää, kun se vaan kykki tuolla library. Jep. Oh, sitä pää. Hyvää työtä, Mini Rediska. Mini Rediska. Oh, no, no. You don't deserve my inventions. Match point. Let's close up shop. Aika tylsä. Mä kirjaimessa joku 10 tappua ensimmäisiä 4 roundia, sen jälkeen mä tehnyt mitään. Tää on tämmönen vitu kekopeli. Ei saa, sitten ei tee enää mitään. Ai sä haluut. Ei ihan sama, sä voit sulkea se jos sä haluut. Se mitä sä teet ei voi kyllä minenkään mieltä heventä. Kunhan se Viper vallee vaan häiritsee. Se häiritsee aina. Minne vittu mä flikkasin? Mä flikkasin joku 600 metriä yli. Mua ammuttiin päähän. Hyppää uudestaan, Chamber. Niin, kun mä katson kaverin, että oli nyt likainen se haarukka. One enemy remaining. Spike down A. Defenders win. Ok. Tää on sääliviesti. Se päättyy tää peli. Niin päättyy, se oli lyhyt ja nopea. Tää on varmaan yksi lyhimmistä Android-pelemistä, mitä me ollaan pelattu. Voi olla. No, 13-1. En tiedä, ollaanko me voittu ikin 13-0. Yleensä ne on... Luovuttanut. Luovuttanut!